Mä muistan, kun olin ensimmäisen kerran nuorten tiimilassa, juoksin 3. osuuden putki yöosuus ja olin noin 13-14-vuotias. Ja lähdettiin yhtä aikaa Angelniemen Ankkurin kanssa ja Itkosen Tommi oli mua vähän vanhempi suunnista ja hiukan parempi. Ja sovittiin, että Tommi hoitaa vetohommat ja mä tuun perässä ja sanon, että jos tapahtuu jotain ihmeellistä, että jos tulee jotain, mitä ei pitäisi tulla, niin mä kerron hänelle. Ja jossain 4-5 välillä juostiin sitten, oli iso letka perässä ja Tommi veti ja juostin tien yli, jota mun mielestä ei pitänyt tehdä. Että ei pitänyt minkään tien yli mennä sillä rastivälillä. Ja mä kysyin, että mikä helvetin tietää oikein oli. Ja Tommi sanoi, että en mä vaan tiedä. Ja vauhti ei hidastunut yhtään, jatkettiin matkaa vaan. Ja ennen pitkään huomattiin tietysti, että oltiin nyt aika pahasti sivuun. Ja ehkä semmoinen 10 minuutin kummi suurin piirtein. Mutta ei se mitään, se oli hauskaa ja opettavaista. Ja, hejsan. Jag heter Jörgen Olsson och jag har en hel del minnen från ungdomens 10-milar. Jag var inte så bra på den tiden så att jag hade inte så stora prestationskrav. Och jag fick väl springa någon nattsträcka. Och det jag minns allra bäst, det var väl, eller bäst och bäst, det jag minns direkt så här, det är väl att jag på en nattsträcka fick släppa klungan på grund av att jag blev så enormt kissnödig. Och där tappade jag nog ett antal placeringar.